Mitäs se meni? Tuossa on tämä automaattisuntti. Automaattisuntti. Helvetin hyvä ratkaisu, mikä voi olla näihin oloihin tehtykään. Joo. Ja. Täällä on tämä paisuntasäiliö. Ihan kokoinen. Ja täällä on melkein 60 astetta ja täällä on lämpö täällä. Tossakin on joku sääri, mutta se on varmaan johonkin muualla. Se on niillä sähkövastuksilla. No joo. Ja haisti menee tonne johonkin. Se menee itse asiassa tonne. Tonne? Joo, joo joo. Hei mestari, heitetään jo yksi tiikkakin. Heitetään vaan. No niin, joo. Puoli vaan. Pistetäänpä C-kasettimiehelle terveisiä. Pistetäänpä sinne soimaan. Mitä siellä löytyykö? Ai ai. Remu löytyy, eikö Jope? Jope. Pistetäänpä Jope soimaan. Jope pistetään soimaan, säätelän. Tämmösen vähän varhaa C-kasettimankkiin. Pistetään sinne soimaan. No niin. Missä ollaan ja mikä valuutta? Vittu, siellä lähtee meinaa. C-kasetin miehelle terveisiä. Hei. Nyt täytyy ottaa uusinta erä vielä. Ei vittu, loppuu nauhalla, hei. Mutta tämmönen harvinaisuus. Mikä sää lukee? Voi vittu, tohon pitää ottaa nauha lisää. Niin, tässä on 12 sekuntia aikaa, vittu. No urikallisin, näytä sinne koteloa. Hyvin, se on C-kasettimiehelle terveisiä.